yksi äijä sanoi, että onko täällä vain yksi myyjä? Nainen sanoi, että sen takana sanoi, että no kyllähän tässä nyt on aikaa odottaa. Mies. Ja teille minä en sanonut mitään. Hirveä riita. Sitten nyt pääsi yhteisymmärrys siitä, että käymähän tänne vaan tullaan. Ei se mitään vaikka joutuukin jonoon. Niillä on mahdollista saada niin päähän mahtumaan, että meillä olisi jotain mätätä. Länsimaissa. Ne ei kerta kaikkiaan tajua, kun ne kysyy, että miten... Täällä on ollutkin Tsekkoslovakiasta oli yksi naistoimittaja, joka nyt on pakeni sitten Länsi-Saksaan. Se oli aivan toivotonta. Vaikka kuinka yrittää selittää, että meillä menee päin perustaa systeemi. Ei se voi, ei. Mitäs sinä siinä vielä kommunisti sitten? Joo. Niin kuin mä sanon suuri rikollinen. Joo. Mutta ei, niin ja siis... Ei ne voi tajuta siis sitä henkistä kurjuutta, missä länsimaat elää. Siis sitä ahdistusta, joka tulee sen jälkeen, kun kaikki on niin kuin aineellinen hyvinvointi saavutettu. Niin ei ne voi ymmärtää tietenkään. Eikö meillä on nyt systeemi suunnilleen se, että ihminen johonkin kouluikään asti, niin se on terve ja sitten sitä ruvetaan tappamaan järjestelmästä. Mä en ole koskaan oikein tajunnut, mikä se perkele on, tai Jumala, joka... Ja mihin pyritään sille, että ihmisen luova mielikuvitus tapetaan? Mihin sillä pyritään? Ja kuka on se primusmoottori siellä takana? Siis sitä mä en oikein niin jaksa tajuta, että siitä joutuu ihan metafyysisiin ajatuksiin, että ihmisten tyhmyys kasautuisi jonkinlaiseksi moologiksi, joka syö lapsista, rupeaa imemään kaiken vapauden, vapaan ajattelun ja vapaa mielikuvitus. Kaikki niin kuin tukahdetaan. Kenen hyväksi? Se on musta jotenkin semmoista uskonnollista ajattelua, jota mä en hyväksy. Että on olemassa semmoisia enkeleitä, piruja, jotka johtaa näiden konservatiivien toimintaan. Ihan totta. Siis johtuu tämmöisestä, että eihän ne jumalauta siis semmoiset vanhenevat ihmiset. Niin mitä niitä kiinnostaa se, että lapsetkaan, jos ei kerran mesat on, ne ei saa lapsetkaan elää iloisesti. Sitähän se on. Se on tommonen kumma sävy, että mä oon kohta kuolleen, niin jumalauta. Jos en mä saa täällä... Mä oon elänyt kurjan ja rankan elämän ja kovasti tapellut. Ihmisen täytyy ansaita vanhuudet leponsa. Se täytyy ansaita. Kodar oli hyvä tuolla Lontoossa ja sitten ihan myrskyisen pressikonferenssi joskus vuosia sitten. Mä olin siellä. Kun se filmistä oli leikattu, se mies tuli bordelliin. Ja se on suomeksi suunnilleen näin. Niin kysyi siltä naiselta, että saaks panna suuhun? Ja se suuhun oli leikattu pois ja se, no sitten helvetin voit messuja, merkillisiä bordelleja teillä jumalauta. Teillä Lontoossa on, kun menee bordelliin mies ja kysyy, että saaks panna. Kuuban jutussa mä viehättää se, että on jotakin tehty. Eikä vaan puhuttu. Siis se kuvien heilutteleminen nyt, niin se on musta semmoinen tähän yhteiskuntaan kuuluva ja sallittu tommonen substituutio, korvaus sille, että mitään ei tapahdu. Jollain tavalla se on esimerkiksi vanha valtausessa se Guevaran kuvat siellä, niin ne oli musta jotenkin naurettavia. Siis ne osoitti, miten porvallinen systeemi sulattaa ton Guevarankin. Ensin on sen tappannut ja sitten se on leikellyt sen ja sitten se syö sen. Ja sulattaa vatsa hyvin. Milloin tuo tulee sun testamentti ulos? Syksyn alussa. Mitä? Syksyn alussa kai se panna. Sä käänsit vain yhden evankeliin. Tarpeeksi oli siinä. Siinä on. Pyhän hengen mä poistin. Mitä? Pyhän hengen mä poistin. Mitä sä sille teet? Hyvin taitavasti. Ei tee sinne ole opettu. Mitä sä teet sille? Häivytin sen. Marja tuli raskaaksi selittänyt tästä syystä.
Voisin tietysti sanoa, että mä oon tehnyt niin kuin sopimuksen itteni kanssa, mutta en yhteiskunnan kanssa. Mä huomaan, että mä muutun yhä. Siis mun numero arvosana sopeutumisessa niin muuttuu yhä heikommaksi. Mutta mä oon sopeutunut kyllä niihin edellytyksiin, mitä mulla on toteuttaa itseäni. Siis mä tiedän ne rajat, jotka asettaa tää huono fyysinen kunto ja muut semmoiset. Kun mä ensin luulin, niin mä luulin vielä viime vuoteen asti, että mä pystyn juomaan viinaakin ihan oman haluun mukaan, mutta ei sitäkään tullut. Kun mulla oli niin kauhean pessimistinen näkemys maailmasta, tai siis suomalaisesta yhteiskunnasta. Ja sitten mä ajattelin, että se varmaan johtuu dokaamisesta. No aivot sen verran tyllistyy. Mä lopetin dokaamisen ja istuin 3 kuukautta jo. Istuin mustassa tuolissa ja saatana masentuneena sen takia, että mä huomasin, että kyllä mä oon ollut oikeasti, kaikki on päin persettä. Kaikki on paskaa. Sitten mä päätin ruveta tekemään duunia, semmoista mitä mä osaan ja mistä mä tykkään. Ja ihan riippumatta siitä, miten siihen suhtaudutaan. Mä otin semmoisen siinä suhteessa ylimielisen asenteen, että mä käännän tälle kielelle raamatut ja homerokset ja muuta. Ilmoitan kirjallisesti näkemykseni jostakin ihmiselämän asioista kokonaan riippumatta siitä, onko siitä mitään hyötyä tai liikkuuko siitä tai tapahtuuko jotain. Se ensimmäinen turhautuma tulee, kun huomaa sen, että jos jotakin yrittää esittää jotakin älykästä, niin on semmoinen seinä, se on aina vastassa. Ne voi, ja useat silloin ne antaa periksi, kun rupesi virkamiehiksi. Ja mulla on semmoinen onni, että mä en virkamieheksi kykene. Kyllä Suomessa on semmoiset konstit keksitty, millä ihminen pannaan niinku matalaksi. Jos on liian hankala, niin sitten voidaan tehdä siitä juoppo ja sanoa, että eihän sen mielipiteisiin kanta mitään huomiota kiinnittää, kun juopon mielipiteitä, että tehdään sitä huora tai jotain muuta. Pienessä maassa